tok paprika, tok originaali, normaali, ja sit tok tämmönen sipuli. Laskea näistä kolmesta, mikä on paras. Ja aloitetaan tästä paprikasta, joka pitäisi olla ehkä hieman tulinenkin, en ole varma. No, voi. Pieniä vaikeuksia. Kyllä, siinä lukee kuk keskellä. Ei ole sekä unohtanut. Tää on tämmönen oranssivärinen, eikä tämmönen vaalea. Niin oranssi, niin. Oli yhtä pahempi, paitsi tää paprika maiskukas aika voimakkaasti. Sitten. Olikas seuraava, katsotaan, oikeet se yhtä helposti, no ei auke näköjään. Okei, vielä vaikeammin. Niin, sit tässä on näitä. Sitten on, tässä on vanhanaikainen, jos ei ole tämmöistä uudelleen suljettava juttuja, ja näissä on ne uudelleen suljettavat. Tässä ei ole, vaikka ostettu samana päivänä kaikki kolme. Mut joo, tuk, okei käski. Ja nyt mä asiaa originaaliin. Ei yhtään hulpaa, tää on vaan kun se on suolaa ja keksii vaan. Eikä tää masku. Sitten, viimeinen. Jos on vielä vanhan aikainen pussi jäljellä. Siihen toki kai lähteekö tämäkään, no ei. Eipä se. Ei lähden näkeä sekään. Ja sit tohon tommonen pieni halkeama päälle. Ei muuten lähtenyt. Ja se pysyy tää maku noin vaan sen ajan, kun se koskettaa suun ja siksi se kakvaa. Joo. Tässä oli semmonen, että tässä häipyy maku. Se osuu suuhun, se pysyy hetken ja sitten se häipyy. Ei hyvä. Jos näistä kolmesta pitäisi nyt valita. Niin. Paras on ylhäällä ja huonoja alhaalla. Ja mihinkälaisen järjestyksen mä laittaisin tän. Joo. Eiku. Näin. Paprika, tavallinen ja sitten tämä sipuli. Kun se ei säilynyt maku. Jälkimaku ei ollut yhtään, ei mitään. Tossa, ei paprikassa oli semmonen. Se
oli voimakas, mutta siihen tuli se jälkimaku kiinni. Tossa maistui suolaa ja keksikä, se oli mikä toi nyt onkaan tuota materiaalia. Tähän tuli se maku ja häipi ja ei mitään maistunut sen jälkeen. 5-5, 4-5 ja 2-5. Näitä on vielä jotain lisämakea mun mielestä olemassa, mutta nyt ei ole saatavilla. Tähän tunnelmiin ja kuviin tällä kertaa päätetään tämä video. Ensi kerralla jostain muusta. Moi!